Sahara Chayburn ja hoitaja Laura Marttinen saapu tiistaina Vermoon. Mitäs teidän matka sujuu tänne? Meidän matka on mennyt tähän mennessä ihan käsikirjoituksen mukaan, että ei olisi voinut paremmin melkein mennä. Niin eilen kävit jo tuossa ajamassa ja sitten tänä aamuna uudestaan. Joo, vähän viimeistelyä eilen ja tänään vaan vähän liikettä aamulla, että pysyy vetreenä. Onko teidän valmistautuminen mennyt muuten ihan sillä lailla, kun olette toivonutkin? Joo, ollaan oltu tyytyväisiä kaikkeen. Sekä minä ja hevonen ja reilari. Niin, Timo Nurmas on osoittanut monta kertaa, että osaa näihin isoihin lähtöihin tähdätä. Niin minkälaista se on siinä niin kuin hoitajana tehdä töitä? Miten paljon sitä keskustellaan? Että kuinka erilaista esimerkiksi ohjelma on, kun valmistaudutaan derbyyn? Se on ihan perustyötä. Työtä päivästä toiseen, viikko toiseen ja sitten totta kai sitten on hienoa huomata, että vaikka tuntuu, että epäusko mennä jossain kohtaa iskeä, niin silti, että kaikki palaset viimeisellä viikolla ja viimeisenä päivinä loksahtaa kohdalleen silleen, kun on ajateltu, niin se on hienoa. Seurasitko eilen Ruotsin derbykarsintoja? Joo, jonkin verran, että kyllä oli hienoa lähteä ja hevoset meni hyvin. No miten Sahara Chayburnin kanssa, minkälaisin odotuksin tänään? No tietysti finaalipaikkaa lähdetään hakemaan, että ihan positiivisilla mielillä ollaan vielä säästä huolimatta. Niin tänään on aika märät olosuhteet, vaikuttaako se mitenkään tähän hevoseen? Mä uskon, että hän on sen verran vahva, että ei pitäisi sen suuremmin haitata. Niin fysiikka jopa korostuu näissä olosuhteissa. Niin kyllä. Minkälainen tapaus tämä on muuten hevosena? Hän on vähän tämmöinen luonnonlapsi, että on tuon reissussa käyttäytynyt oikein hienosti, mutta kotona on vähän energiaa riittää. Mutta hienosti on mennyt joka tapauksessa. Kyllä. Ei muuta kuin kovasti tsemppiä teille iltaa. Joo, kiitos.